Joo, eli minä olen Ilmari Lyymä mä täällä Pispalan kirjastolla haastattelemassa Tiina Lehikoista. Onpa kiva olla täällä taas, moni mukava paikka. Olen joskus ollut täällä muun muassa akateemisen vihellyksen luennoilla. Mukava myös haastatella sua. Mä olin katsomassa sun keikkaa Hirvitalolla nyt elokuun lopussa ja kiitos keikasta. Hyvä keikka. Ää, mitä, mitä olit mieltä keikkapaikasta ja keikasta? No sehän oli erinomainen keikkapaikka, että se oli siellä runopuutarhassa. Ja sitten oli ihan mahtava loppukesän päivä. Minusta on tänä kesänä tuntunut, että koko ajan sataa. Aina minä mä menen niin sataa, mutta sinä päivänä ei satanut, vaan oli äärimmäisen aurinkoista. Ja oli tosi, tosi, tosi paljon erilaisia kiinnostavia musiikkikeikkoja ja sitten myös runouskeikkoja, ja se moninaisuus viehätti myös siinä pidin Joo, sama juttu tuota, tuota, niin, niin äh, onko sulla ollut paljon nimenomaan runonlausuntakeikkoja tässä? Vai Joo, tänä vuonna? Uh, tänä vuonna vähemmän, että itse asiassa niin kun ennen koronaa enemmän, mm. ja sitten mä oon aloittanut keikoilla ennen kuin tuli ensimmäisiä kirjoja. Et se, mä oon no. Turussa opiskellut kirjallisuutta aikanaan. muuten sinne 2001. Ja silloin se oli suhteellisen aktiivista esittävän runouden saralla. Ää, en itse kuulunut näihin suurimpiin niin kun, tai et, koska se oli kaikki tapa, niin kinnuset ja niin muut vastaavat, jotka on selkeästi niin tekee sen runonsa lavoille, mm. niin en edusta runoilijana niin samantyyllisiä poetiikkoja kuin he, mutta et se oli, siellä oli paljon myös niin semmoisia iltoja, joissa erilaisetkin äänet nostettiin sinne lavalle, muun muassa, mm. muun muassa kumina. Klubit. Mm. Ja sitten on jossain tällaisella esiintynyt aika kertaa 2005 ja sen jälkeen aika paljon jossain mm. vaiheessa. Mm. Mutta mä olen julkaissut ennen tätä 2024 keväällä tulevaa kokoelmaa, niin proosaa nyt tässä viime vuosina. Mm. Eli mulle tulee vähän pidempi tauko jo runoistakin, niin sitten... Tuota, niin oliko, niinku, se vähän paluuta nyt? Aina, se, aina mä tuun olemaan runoilla, vaikka mä kirjoitan proosaa, niin kyllä en, en, silti tätä lajia ole jättämässä, mm. vaan sillai, uh, se, se on se mun jos nyt voi olla päälaji, niin sillä tai, tai ehkä turha puhua mistään päälajista, se on mun tapa ajatella ja havainnoida, ja vaikka mä kirjoitan proosaa, niin silti se on jollain tapaa se, niin kun, tavat olla maailmassa, niin sieltä runoudesta kumpuavia. Niin, sä olit, sä olit tota, kieltämättä niin kuin, siis hyvin kotona sen, sen, tota, sen lajin kanssa, ja sitten ajattelin myös sitä, että, että se vaatii paljon, että on Ihan ilman säästystä, kun on yksi lavalla, niin se vaatii, että on aika kotonaan sen, sen materiaalin kanssa tai sen runomaailman kanssa, mitä, mitä niinku siinä esittää, tota, minkälainen on sun runomaailma? Ei niitä ole vain yhtä. Tai että mä jotenkin mun poetiikka rakentuu tietynlaiselle moneuden eetokselle ja sitten tavallaan niitä maailmojakin on monta limittäin ja rinnakkain, tai tavallaan, että en, eh, niin kun, miten mä sanoisin, ei, ei ole yhtä semmoista maailmaa, joka olisi minun runomaailmani, vaan tavallaan, et se on semmoinen niin monien eri niin kun, energioiden ja asioiden ja esineiden ja tunnelmien risteymä. Niin se kyllä vaikuttaa Turun joo. <laughs> joo, joo, kyllä. Välillä myös hyvin pelkistetyltä. Että. Tuota, Yksi, mikä mulle jäi siinä niinku kuuntelijana mieleen, niin oli, että siinä, siinä paljon palattiin, ainakin mun mielestä, niin semmoiseen maatalous-Suomeen. Mm. Tuota, siitä mä sitten mietin tätä, että kun tuota, mm. mä luin tätä sun ensimmäistä tätä iso ja siinä oli sitten, mm. mainittiin, äh, onko Koveron saari sun niinku lapsuusmaisemia? Ja on, vai, vai onko se joku paikka, jossa sä kävit, vai? T Tässä Ko puhutaan siis juuasta. Joo, Koveronsaari on juuassa oleva tietty saari, mutta en ole siellä syntynyt tai asunut, mutta et, olen kyllä pieles pieliseltä. Tai sellainen, että Pielinen on semmoinen paikka, missä mä vietän edelleen kesäisin paljon aikaa. Mm. Ja sitten se Koveronsaari ja lähellä sitä meidän mökkiä. Ja se on sellainen tärkeä. Mutta siinä Iso-Ympyräkadussa, tai iso, -ympyräkadussa, tää iso -ympyräkatu on 2011 julkaistu tämmöinen kokoelma, niin jossa on aforismeja ja sitten miniatyyrirunoja tai semmoisia pienempiä runoja. Ja tämä saari on yksi osaston nimi. Ja siinä kyseisessä kokoelmassa jokainen osasto on nimetty jonkun suomalaisen paikan – mukaan. Yeah. Ja sitten ne on semmoisia, että mulla on suhde näihin paikkoihin, mutta ne on myös metaforisia ne nimet. Ja sitten mua viehättää tämä ajatus saaresta, joka on kovero mm -hmm. tai, tai niinku kovera tai niinku yeah. että sinne tulee tavallaan semmoinen optinen asia myös, että millainen semmoinen saari voi olla. Mutta joo. kyllä, sinne, joo, kyllä se sillä lailla menee, että mä oon sieltä juosta kotoisin. Joo, ja siis siinä itse olin lukevina, niin että siinä oli semmoista, semmoista niinku lapsuuden kuvausta, joka, kyllä. joka varmaankin oli varmaan aika, aika, lähellä sua itseä. Kyllä, kyllä. Sitten, se oli jotenkin semmoinen aika... Jotenkin ihanan vastuuton se ilmapiiri siellä. Oli. Kyllä, kenties. Tota, entä sitten, um, on, Onko tuo, siis nykymaailmassa voi niin helposti pistää vain jonkun iso ympyrän kaduun sille Google että se ne. kertoo sulle, että se on Haminassa, mutta ne. oliko se? On, on. Ja sitten Haminan liittyy puolestaan se, että mä opetin joskus aikanaan silloin kun asuin Turussa, niin opetin siellä Haminassa aika paljonkin. Ja opistolla hmm. nuorten, nuorten sanataidekursseja ja leirejä ja taisin aikuisiakin opettaa. Ja sitten hmm. siihen tuli sellainen, kaupunkiin semmoinen suhde, että mä kävelin aina niitä katuja, että on iso ympyrä ja pieni ympyräkatu, joka on Venäjän kaupungin sydämessä. Sitten oli myös se Minä lehmä on sellaisen se joka on osin, tai mikä on myös siinä iso ympyräkadussa läsnä, että ne on tavallaan niin kuin Nythän on viime vuosina puhuttu paljon paikallisuudesta taiteessa, mm. mutta ne on tavallaan se paikallisuus on asia, joka kiinnosti mua jo silloin yli kymmenen vuotta sitten, koska sitten vaikka käsittelen niin kun tiettyjä niin kun filosofisia kysymyksiä myös tuotannossa, tai sitten niin femi feministiset teemat on toinen, mikä lämi läpäisee sitä kokonaisuudessaan, niin sitten myös tämä paikallisuuden ja tämmöisen mikromaailmoiden mikro niin läsnäolo on, tosi tärkeää mun runoudessa. Niin, tai mä olin joo. ainakin huomaavina, että joo. luontosuhde kyllä. on semmoinen aika, että se, se myös. Ja kyllä, kyllä. Sitten niinku, tätä mä myös mietin, että, tota, että kun sä oot siis äh, jossakin vaiheessa päätynyt siuralaiseksi, mm. Niin tota, onko se, onko se silleen, meneekö se niin, että siinä mm. on jotain, jotain kivaa samaa kuin ehkä juuessa tai onko se, onko se semmoista, mm. että, että saa olla vähän enemmän Mm. Niin kuin, että luontosuhde on arkisempi jotenkin. Niin ne on hyvin, tavo, hyvin erilaisia paikkoina, täh, ainakin täm, tällä hetkellä. koska niin tuota, myönnän, en ole käynyt j, j, tällä hetkellä Suomen köyhimpiä kuntia, ja sitten Siura on kuitenkin parinkymmenen kilometrin päässä Tampereesta, ja huomattavasti enemmän saavutettavissa. To, ja sitten toisaalta Juossa tavallaan se niin kuin tietynlainen sellainen... Uh, että tavallaan semmoista karua erämaa, erämaata on tietty vielä enemmän, vaikka onhan siellä metsiä hakattu valtavasti, ja niitäkin hän runoissa niin kommentoin, mutta tota, ää, et, et tietynlainen semmonen niin hitaus on siellä eri tavalla läsnä, koska se lu luonto, siellä on enemmän luontoa kuin ihmiset, tai, tai, muuta luontoa, ihmisetkin on osa luontoa, ne ei ole mitään sieltä erillään, mutta muunlajisia eläimiä enemmän kuin ihmisiä, ja sitä muuta niin kuin, tai tavallaan, että se on, se on erilainen se ympäristö, ja se hiljaisuus on asia, mitä vasten mä kirjoitan paljon, ja mistä mä niin kuin, minkä mä haluan olevan kaikesta runsaudesta huolimatta myös niissä teksteissäni läsnä, ja, ja kun sanoit tämän maatalous Suomen, niin mä en ajattele, että mä kirjoitan maatalous Suomesta, koska mitä se edes tänä päivänä on, koska siis se sellai... niin no, mä, mä itse ajattelin myös, että sä kirjoitat ja. ehkä sitä, mitä oli sata vuotta sitten. Uh, sin, sinä, siinä osastossa, mitä mä luin siellä runopuutarhassa, niin se on sellainen, jossa viitataan just tämmöisiin vanhoihin kyliin. Tai että se, niin se, se varmaan tarkoitat sitä pitkää runoa, minkä luin silloin lopuksi. Ehkä pitää lukea sitä tänäänkin, että yleisökin tietää, että mistä tällä keskustellaan. Mutta tota, ää, tässä liikutaan tavallaan tosi... Tai eri niin osastoissa liikutaan eri puolilla historiaa. Tai tavallaan että tässä on suoraan myös niin kuin, taidehistoriaa kommentoiva osasto ja tavallaan näitä pyhimyskulttia ja kuvia kommentoivia runoja tässä uudessa. Mutta sitten se osasto, mitä mä luin, niin on nimenomaan tietynlainen geologinen sukellus tiettyihin kulttuurin kerroksiin, mitkä tavallaan niin kun, koska mehän eletään koko ajan tavallaan kasautuneen historian päällä, Et tässäkin jos me mietitään vaikka tätä pistettä, missä me istutaan, niin miten paljon kaikkea tässä on niin tässä sama, samassa paikassa aiemmin tapahtunut. Niin hyvin, arkeologinen Joo. näkökulma. Joo, Joo. Jaa, kyllä, kyllä. Tuota, ää, kun nyt ollaan tai ainakin kävästiin siellä lapsuuden maisemissa, niin tota, kerkesitkö sä jo nuorena tutustua runouteen vai tuliko se sulle sitten vasta niin kuin joskus teiniässä myöhemmin? Vaikuttiko se hiljaisuus ympärillä? Oliko siinä aikaa? No, varmaan vaikutti ainakin sitä, että meillä on niinku, mulle luettu paljon, kun olin lapsi ja sitten mä oon käynyt ihan varhaislapsuudessa paljon kirjastossa vanhempieni kanssa ja sitten myös itse luin valtavasti lapsena mm. ja se oli mun tapa viettää aikaa tai tavallaan, että mä en koe, että mun elämä on koskaan ollut tylsää, mutta mm. se varmaan johtuu siitä, että mä oon lukenut aina tai se, se on sellai, ne kirjat on ollut semmoisia tärkeitä maailmoja ja kohtaamispaikkoja. Mutta tota, runot astu kuvan yläasteella. Mä muistan, että Södekran oli semmoinen niin tärkeä ja Katri jo silloin, että ne, niin kun, ne oli tämmöisiä keske, keskeislyyrisiä vahvasti niin nuoreen minuun vetoavia kirjailijoita. Sitten lukiossa mä olin todella viehättynyt eteläamerikkalaisesta runoudesta ja sen kuvallisuudesta ja tavallaan laajoista säkeistä ja tavallaan niinku siitä, se, mä, pitää sanoa että mä olin ihan vasta siis kertaa elämässäni esittämässä Pablo Nerudaa ja sitten, yeah. tota, siihen, siihen kanssa perehdyin enemmän. Joo. Ja, joo, se on kyllä se on runsasta. Joo, ja, ja sitä, S joo. tuli, tuli kieltämättä mieleen, mieleen sua lukiessa. Joo, joo no, mutta Neruda, on, mä oon pitänyt hänestä monista muista myös sitten, joo. ja myös prosaisteista, että, että tavallaan se tiettylainen, niin kuin, uh, kirjallisuudellisuus siinä, että ne on niin kuin, todella, tai tavallaan, että se niin kuin, on samaan aikaan niin kuin, tarkkaa, yllättävää ja sitten myös se kuvallisuus, että se viettää niinku monialle, mutta on kuitenkin konkretiassa ja tietynlaisessa koetussa kiinni, mm -hmm. niin sitten se ja, ja siis myös se, niin että koska se massasuuden kauttahan tulee väistämättä myös er, rytmi, niin kuin, tai että tavallaan, et, jos kirjoittaa fragmentteja, mm. niin sitten sitten tavallaan se rytmi kasvaa hiljaisuutta vasten. Mutta sitten tavallaan laajoissa runoissa, niin sit, kun operoidaan säkeellä, niin sitten tavallaan semmoinen rytmi, rytmin merkitys korostuu aivan eri tavalla. sitä massaa vasten. Joo. Joo. Kyllä. Kyllä. Ja se on myös yksi syy, että miksi mä oon nyt tässä mikä tulee keväällä tämä, mutta armo on kukka, joka laulaa koko3, niin sitten on halunnut tavallaan kirjoittaa myös laajempia runoja. Tai että siinä on paljon sellaisia massasempia runoja, koska mua kiinnostaa sää ja rytmi tällä hetkellä. Joo, y ymmärrän hyvin tuon kiinnostuksen, kiinnostuksen massaa, etenkin jos on niinku paljon tehnyt mm. kokeita sitten niinku fragmentaarisuudella. Mm. Mutta en tiedä, ootko sä tehnyt itse asiassa tota, ainakin tota, samaan aikaan toisaalla lukiessa, niin mulla niinku, kyllä niinku silmä oli hoksaavinaan että, tai korva, että, tota, mm. että, siellä oli paljon, tota, ehkä, ehkä, olit kokeillut niinku useitakin metodeja, onko, onko näin? joo, Otun, joo. No. joo siinä oli ehkä eniten, että 2010-luvulla suomalaista runoutta jo Ehkä siinä 2005 vuoden jälkeen itse asiassa, niin oli paljon tämmöistä kokeellisuudesta puhuttiin. No mitä se mä, kokeellisuus mä, tarkoittaa? Mä muistan tämmöisen tietyn vaikka Oulipo, oliko, oliko se semmoinen? Joo, joo. Mm. Ja sitten tottahan myös minä olin viehättynyt näistä kaikenlaisista kokeiluista ja niin kuin rajo, rajoitteiden testailusta ja muusta. Mutta sitten mä en ole ikinä halunnut tehdä sellainen... Niin kuin sellaista kokoelmaa, joka kumpuaisi puhtaasti pelkästään jostain niinku, rajoitteesta, vaan tavallaan aina et, enemmänkin sitä, että mä käytän niitä, mutta ne on vaan niinku, os, tavallaan sitten upotan ne osaksi sitä ko kokoelmaa, ei tavallaan niinku, koska osa tekee just käsitteellisiä runokokoelmia, jotka on hienoja, siis sillä, se on vain niinku, se metodi, niin tai se tavallaan, että, se se, niinku, että tavallaan metodi Joo. toteuttaa omansa, ja sitten se sisältö on, mitä on, mutta niinku, se, uh, sillä ei voi tehdä ja sillä synty, voi, voi, syntyä myös tosi kiinnostavaa ja hienoa, mutta se ei ole mun tapa tehdä. Et mä käytän kyllä erilaisia niin, kun, tek, niin kun, rajoitteita, voin asettaa itselleni, sitten se... Ja mä, olin kans, mä olin, lukevina, niin siinä kuitenkin semmoista aika suurta vapautta niiden kanssa, että jos, jos, on niinku, silleen niinku, Vähän, vähän niin kuin niinku, ottanut tiettyjä asioita ja sitten poiminut sieltä, mikä on hyödyllistä joo, tietyllä Joo, tavalla. joo. Semmoista. Öö, me, siitä heti, heti tota, öö, tähän, tähän tota, mikä, mikä mua pääsi yllättämään siinä samaan aikaan toisaalla, Eli siihen, tota, öö, sä käytit muun muassa merenneitofoorumilta tota, ja. Öö, niinku ottamias katkelmia ja. siinä niinku, runomateriaalina. tämä, tota, niin, niin, tämä se on, mistä mä varoitin ehkä etukäteen, että, että, että ydinkysymys tässä haastattelussa lienee, että, Minkälaisessa elämäntilanteessa päädyit merenneitofoorumille? No merenneidot on kiinno, kiist, kiinnostanut mua aina. Tai että mun ensimmäinen toiveammatti oli trapezi-taiteilija. Kolme vuotta ennen kun pääsin sirkukseen, mä jotenkin rakastuin niihin. No, to, mutta tota, sitten merenneidot on sellainen, jo pienenä viehätti mua. tosi kyllä samoin merihevosit ja kaikki muu tämmöinen maailma, mutta sitten... Sitten merenneidot on minusta myös myyttisesti todella kiinnostava figuuritaito ja, ja sellai, miten, millaisia niin myyttejä merenneitoihin liittyy. Ja sitten mulla nämä merenneidot itse asiassa toistuu eri, niin kun, er, eri, koko, tai asioissa myös tämän samaan aikaan toisaalla kokoelman jälkeen. Mutta mä halusin risteyttää siinä samaan aikaan toisella kokoelmaan sisältyvässä runosarjassa, niin näitä historiallisia myyttejä tai tavallaan, että mitä vedenneitoihin niin ja merenneitoihin niin, on siinähän, historiallisesti liitetty, että siinä toimi, on my myös niin kuin näitä... Siinä taisi olla Frans Mesmer kanssa tähtenä, vai oliko? Siinä kokoelmassa, mutta no. ei siinä, runo, äh, siinä sarjassa. Että siinä sarjassa on ainoja of, äh, sitten toisaalta sitten aivan, joka ei ollut tai ainoja ofelia esimerkkeinä siitä, että ne ei ollut merenneitoja, mutta että vesi liittyy heidänkin kuolemansa aika vahvasti. Sitten oli atarkaatteessa tavallaan myyttisenä tämmöisenä niin kun vedenneitohenkilönä ja sitten toisaalta tältä foorumilta oikeasti on olemassa tämmöisiä chat missä niinku alakouluikäiset tytöt niinkun chattailee siellä, että ne kuvittelee olevansa mm -hmm, oikea, oikea, oikeita merenneitoja. Ja sitten mä käytin myös tätä puhetta siellä, että risteytin näitä ja rakensin sen sarjan, jossa toistuu nämä niinku kysymykset siitä, että kuka voi olla aito merenneito. Ja sittenhän meillä on tuolla Tanskassa se pieni merenneito, jonka mallina taiteilija on käyttänyt vaimoansa, jonka pää on sahattu irti. En muista kuinka monta kertaa, mutta sekin on siinä runossa sitten läsnä. Jaha. Mutta tämä samaan aikaan toisaalla kokoelma, niin se tuli 2013, eli siitä on nyt kymmenen vuotta. Joo, ja Pitkä pätkä, mutta siis tuota, äm, siinä oli siis paljon tyylillisiä kokeiluita tai muodollisiakin kokeiluita. Ja sitten tuota, mä mietin, että otko sä tuleeko semmoisia uudessakin. O Onko muoto selkeytynyt? Se, mun mielestä se on selkeä muoto ihan sekin, mutta on se selkeä koska mua kiinnostaa moni, moninaisuus ja että moni myös runon tasolla ja Tähän uuteen ei tule niin paljon populaarikulttuurin viittauksia kuin vaikka sinne samaan aikaan toisella. Siinä oli paljon myös niinku elokuviin ja muuhun tavallaan populaarikulttuurin aineistoon liittyviä runoja. Niin. Se tulee osin siitä, että tämä Mesmer, jonka sä mainitsit, niin hän tutki aikanaan tavallaan, tai pyrki niinku tutkimaan niinku alitajunnasta kumpuvia tiettyjä niinku oireyhtymiä, mitä. Niinku eritoten nuoremmilla naishenkilöillä oli ja sitten hän pyrkii hypnotisoimalla tavallaan parantamaan heitä ja puhuu tämmöisestä niin kun, erilaisista virtauksista ja sitten tavallaan uh, mä oon yhdistänyt just tän näitä Mesmerin, Mesmerin niin kun, koska ne, ne, tavallaan vaikka hän ei nimennyt niitä oireita, mitä hän löysi, niin nehän on somaat, mistä puhutaan nykypsykologiassa mm, somaattisena oireena, mm. eli tavallaan niinku sellaisena kehon oireena, joita sitten mie mieli tavallaan niinku tuottaa varjona tai mm -hmm. se mikä ei mm -hmm. pääse pintaan oireilee kehossa ja tavallaan vaikka Mesmer nyt niinku sitä pidettiin lopulta humpuukin maakarina ja hän joutui niinku vetäytymään karkuun ja ka kaikkea mahdollista, mm -hmm. niin sitten samaan aikaan hän tuli löytäneeksi niinku somaattiset oireet tai oire, mistä puhumme nykyisin somaattisena oireina mm -hmm. ja sitten tavallaan populaarikulttuuri on musta kiinnostavaa, koska sitten siinä usein on on myös sellainen tiettyyn aikaan kiinnittyviä semmoisia niin pelkoja ja utopeita että vaikka ne yksittäiset teokset ei suoraan käsittelisi niitä, tai tietyt elokuvat tai muuta, niin mm. se kuvasto kokonaisuutenaan tulee kertoneeksi siitä ajasta jotakin ja sen uhkista niin, ja tavallaan mm. semmoisesta, että mikä on vaikka niin kuin, tietty painajainen, joka siellä ehkä aiheuttaa niin. niitä somaattisia oireita tai tavallaan... Sähän olit siinä, siinä tuota, samassa kirjoittanut myös Aleister Crowlista, joka Joo. epäilemättä oli tuota, äh, niinku, oman aikansa painajainen monelle niin, ja, kyllä, kyllä. ja, ja my, myös hyvin, hyvin tota, mielenkiintoinen elämäntarina. Kyllä. Niinku, mit, mitä tulee manipulaatioon ja populaarikulttuuriin. Niin kyllä, kyllä. Se oli, se oli kyllä... Joo, hyvin mielenkiintoisia valintoja historiasta. Kyllä. Mutta tosiaan tämä usein, niin kun, tää ei ole populaarikulttuuri, vaan enemmän sitten laajemmin tavallaan lä länsimaisen niin kun, kulttuuriin liittyviä pyhimys, tavallaan tämmöistä neitsy ja armon, tai kun tämän nimi on, mutta armo on kukka, joka laulaa, niin sitten tässä tämä armon kysymykset on sellainen keskiössä ja siihen kietoutuvat kysymykset. Ja yhdessä, niin, laulatko sä armosta siinä? Laulanko? Ää, kukat laulaa, en minä, <laughs> mutta on siellä, sitten, on siellä myös semmoisia tiiviitä lauluja mutta tota, tai niukkoja lauluja, mutta tota, että tavallaan tässä on yksi osio, joka kommentoi tavallaan näitä erilaisia sitten, mitkä on nimenomaan niin kuin naispyhimyksiin liittyviä tämmöisiä niin kuin puhtaus- ja neitsyt -ajatuksia, jotka on niin aikanaan edustanut tätä armon kysymystä, mutta että sitten tavallaan, et siinä on myös kritiikkiä sitä kohtaan, koska toisaalta, että näiltä on myös sitten viety ruumis tätä tai että he ovat voineet olla pyhimyksiä. Mm. Heidät on kohotettu jonnekin, mutta samalla hän muuttu niin, on muuttunut aineettomiksi. Ja sitten mä haluaisin, joo. Niin, ja sit mä haluaisin palauttaa tavallaan ne armon kysymykset arkisen piiriin, tai tavallaan semmoiseen jokapäiväiseen ihmeeseen, minkä keskellä täällä kaikki elämme, kaikenlajiset rinnakkain, ja tavallaan, tuoda enemmän sitä, että se armo on siinä niin kuin että se ei ole joku niin kun, ä, metafyysinen asia tuolla jossakin, vaan se on niin kun, tavallaan joka jokapäiväisessä. Mm. Mutta si sitä olen yrittänyt tässä tarkastella ja tutkastella ja niin, sitten sä, sä, siitä kirjoitan. Niin, tuntuu, että puhut myös tuota, paljon siitä multakokoelmasta, koska siinäkin mm. oli semmoista, siinä oli paljon armoa ja paljon armottomuutta ja, mm. ja se tuntui tosiaan niin kun, mm. että sä oot niin kun, mennyt henkilökohtaisempaan suuntaan. Mm tuntuuko, että olet jatkanut sillä? No ja. si siinä on sukulaisuutta multaan kyllä, mutta multa, multa tuli 2016 ja mulla keskiössä on muistisairaus. Eli siinä, ja sitten tois tavallaan niinkun, äh, läheisen muistin menetys, mutta myös sitten kulttuurinen muisti. Ja toki tämä kulttuurinen muisti on tässä uudessakin, että se on tavallaan niin semmoinen, mikä läpäisee kaikkea mun tuotantoa. Mutta mutta sitten se multa on sillä henkilökohtaisen henkilökohtaisempi, että siinä on niin selkeä se, tavallaan se, tai, ta, tai tavallaan, että se on niin suoraan omistettu, tutkii tavallaan sen poismenevän läheisen niin kun, ja tämän puhuvan minän välistä sitä suhdetta. Ja tavallaan, että se, sitä, miten muistisairaus vie myös sen kielen, mikä on niin ihmislajisten tavallaan se kommunikaation väline ja se sidosaine meidän välillä pitkälti. Toki on munkinlaista yhteyttä, mutta tavallaan, että kun se kieli katoaa, niin katoaa ne yhteiset muistot. Ja tavallaan, että mitä sitten jää jäljelle, kun ei enää toinen tunnista. No sitten on vielä kosketus, mutta et sitten kun ei tajuta, että ketä kosketetaan tai miten kosketetaan tai muuta, niin sitten tavallaan siinä kokoelmassa tällaiset kysymykset oli, oli sitten enemmän siellä. K kuitenkin se siinäkin kävit muitakin aiheita on. läpi siinähän tuli siis tuota myös sitten niinku semmoista, niinku mitä, mitä mä ajattelisin aika, lailla siis niinku runoudessa. Mm, mm. Tota, miten, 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 nämä kaksi aihetta tuli niinku kietoutuneeksi toisiinsa? No just sen muistin kautta, että tavallaan, että mä, koska on tavallaan se henkilökohtainen muistamisen taso ja se kulttuurisen muistin taso, niin mä halusin tuoda sen rinnalle, että se muistaminen ei ole jotain vain tämän, niin kuin kahden välistä, vaan paljon laajempi. Ja sitten kun, kun, ku, miten paljon me hukataan tavallaan sillä laajemmalla kehällä, ta, niin sitten tavallaan se vaikuttaa myös niihin lähisuhteisiin. Tai siinä on just näitä, missä varmaan puhut siitä, missä tämä runo minä nousee lentokoneeseen mitä näitä ja siinä oli tämmöinen sitten, osasto jossa niin mennään, mennään tuota aika pitkälle siitä henkilökohtaisesta kokemuksesta sitten tai, tai sanotaan, että niinku äkkisiirtymällä niin niin semmoiseen tuota huoleen no, minusta maailman tilasta tai, tai sillä lailla, että se, se tuota siinä on jopa viittaus tämmöiseen tuota mm. äh, niin kuin al alaviite mitä harvemmin näkee runoudessa niin tuota, oli, olikohan se, siinä on kyllä viittaus yhteen dokumenttiin, mutta oliko siinä tutkimukseen vai mihin, missä, tuota, missä selvitellään paljon, paljon numeroita meistä, että, että miten huonosti meillä menee. Niin se mutta itse asiassa toi, tavallaan, niin kun, toi, kun sä kysyit siitä mereneitä foorumista, niin sitten mulla on niin kun, uh, Kolla se on niin kun yksi keskeinen tapa mulla hmm tai mitä mä käytän tuotannossa, ne sekä prosessissa että, että runoudessa. Ja Se liittyy myös siihen, että Mä haluan tavallaan törmäyttää erilaisia aineksia ja tavallaan kirjoittaa siitä maailmasta, me, missä me eletään, koska täällähän tosi monet asiat törmää keskenänsä. Eli tavallaan mun, mun kokemus tästä maailmasta ei ole pelkästään kauneus, vaikka sitäkin on. Ja sitäkin haluan niinku runoissani tuoda esille. Mutta sitten on myös paljon toisia, niinku, tai toisenlaisia niinku, tasoja ja asentoja. Ja sitten myös koen sellainen tai sillä, että se on mulle todempaa, että ne kaikki on siellä rinnakkain läsnä, tai että siellä on eri suuntia. Niin, kieltämättä tota, itse jotenkin siis tykkäsin näissä, näissä monissa sun kokoelmissa, niin siinä oli semmoista, semmoista elämänmakuisuutta, jota itse jotenkin ajattelin, että se on tavallaan semmoista synteesin puutetta, mikä jättää paljon niin kuin, tulkinnanvaraa lukijalle, tai semmoisia niin langanpätkiä, mitkä, ei menekään yhteen, koska siis niinhän se, se, elämä soljuu. Mm. Meillä harvemmin tulee hirveän hyviä synteesejä mm. näistä tarinoistamme. Mm. Joo, en mä usko, että on mitään suurta sulkea, yhtä sulkeumaa tai erilaisia sulkeumia ja katkoksia voi olla, mutta että olisi että niin kun yhden tavallaan semmoisen ison tarinan sijaan usko, että on paljon niin semmoisia tarina josta jotka voi kulkea rinnakkain ja osaa katketa aiemmin ja sitten joku voi viedä ihan jonnekin muualle, mutta mm. niin. mutta sitten minusta kiinnostavaa sillä, että operoida tavallaan niinku kokona, kokoelmaa, tai mua viehättää kokoelman muoto, koska se voi pitää sisällään sitten, että toki se vaatii niinku tosi paljon hiomista, mutta tosi eri aineksisia tekstejä, mutta sillä että tavallaan se mm. rytmi on sillä tosi oleellinen kysymys siinä, että miten ne, miten ne niinku eri osastot rytmittyy keskenään, ja ne voi ehdottaa erilaisia asioita, mutta siitä rakentuu sitten, että mikä se on se kokonaisuus mm. sen tai millainen kokonaisuus sitä kokoelmasta tulee. Muuten tuosta jo aloittaa mieleen kysyä, että kun sä sitten esität näitä mm. sitten niinku liveenä, niin, tota, niin muokkautuuko ne tekstit vai lueksä ne aika lailla niin kuin ne on siinä, mm. siinä julkaistussa No, joskus voin varjoida, uh, mutta silloin, kun tämä samaan aikaan toisaalla tuli, niin silloin itse asiassa mä esi paljon semmoisen saksofonisti Taneli Viitahuudan kanssa, joka on siis paljon kääntänyt, tai niinku, että operoi myös sitten niinku, filosofian saralla, ja tutkijaliitossa on sitten läsnä paljon, mutta että niin kuin, hän, hän usein sitten säästi, ja sitten tavallaan ne muuttui tai tavallaan no se. ne te, Joo, ja se oli tosi kiva, Mutta tota Kyllä mä sitten aina saatan niitä muunnella, mutta sitten mä pidän myös ihan semmoista luennasta, että, että ne on nimenomaan niin kuin, että mä luen sitä tekstiä ja olen läsnä siinä niin kuin tekstissä ja siinä miten, miten luen. Et mä en ole mikään lausuntataiteilija, että mulla mm. ei ole mitään niin kuin, tarvetta tuottaa jotain ylimääräistä teatraalista tasoa niihin, vaan mä koen, että ne on riittäviä itsessänsä. Tai niin. Kuin, niin. niin. Kyllähän ei ta ta mitenkään ta tarkoita nyt halveksi, jos sen tästä tarvitsee, mutta se ei ole mun tapa tehdä. Että mm. Monet tekee tosi hienoa esittävää runoutta, jossa on niinku paljon performatiivisia niin. eleitä, mutta se ei ole mun. Niin, sun tuotannossahan on niinku sille mun mielestä, kun sitä on niin monen sortista, niin, mm. niin siinä on niinku osa semmoista, mitä olisi niinku helppo lähteä improvisoimaan, ja toisaalta mm. sitten niinku semmoista, mitä, mitä missään nimessä ei lähtisi, koska se on mm. niin kiveen hakattua. Mm. Mut, mm. Mut, mut, mutta joo. Mutta mulla ei välttämättä tämän enempää tässä. Mä voisin joten, luki niin, niin. lukisitko meille uutta? Joo, mä voisin etsiä täältä nyt ensin sen, sen tuota, mihin täällä viitattiinkin tämän, että missä kulki nämä eri, tuota, eri ajat rinnakkain. Ootapas, se taitaa olla nyt täältä seitsemännestä osastosta. Se oli varmaan tämä tuota, pitkä runo täältä lopusta, mistä oli puhua. Puhuvat kylmiä sanoja kaikki nämä vanhat kylät. Rauta, hirret, savu. Likaiset veljeni, joille käänsin selkäni. Viljelemättömät palvet, kannattelijat, syvät kuoret, sekoittuneita tunnit päivät, tuhannet, Rinteet vetisiä aikakerroksia, savinauhoja. Kaivan 40 senttimetriä ja olemme tuhatvuotisessa eilisessä. Pihapiirejä, rakennuksia, aittoja. Viljapellot verkkokalvoilla, leimu. Syksyn hiljaa räjähdys. Väri Kristus, autio ruumis, joka antaa ja antaa happaman maan hävitys. Tarjottimella kaikki mennyt, karjasuojat, suojelijat, maapohjaiset mökit. Kuljen ikuisessa pihassa, kuljen läpi kulttuurien, silitän lehmiä, läpinäkyviä valkoisia nupoja, tihkuvia utareita, kellokaulojen mylvivää laulua, sen minä tunnen, balon laulun, maanlaulun. laulun hautalaulun. Alisen metsän. Miten se on yhä täällä, kanssani. Sammal kynnys. Menneen äänet. Kaikki menneet. Ihmiset, linnut. Maatuneet keittokodat. Seinähirsien raoissa piilotetut esineet. Pärepihdit, tulipesät. Kivissä yhä lämpö. Hauras hiilisydän. Noki sydän. Sinne metsään minä palaan. Paljas mustikkahuuli. Mustarastaan musta hymni. Huomisen ohrakorva. Tämä oli se runo varmasti, mihin sieltä viittasit. Sitten mä voisin ehkä lukea tästä pari muuta. Eli mä, tuota, kun oli puhe näistä viittauksista, tai, ku, tai kun, oli näistä populaariviittauksista, niin mä otan ehkä tässä tämä toinen osasto, mikä on tässä tulevassa kokoelmassa, niin sitten tässä on eniten just näiden pyhimyskulttien purkamista. Ja sitten mä voisin tästä lukea tämmöisen, mikä on Lukretialle omistettu, tai mikä oli tämmöinen roomalaisessa mytohistoriassa tämmöinen tietty pyhimys. Lukretia, Lukreessa. Otsallasi hiuskruunu. Kaikki on mahdollista käärme, joka odottaa huilun yläääniä valmiina tanssiin. Notkea vartaloinen auringon säde, alaston ihmissäde pimeyden keskellä. Sinulla on pojan hartiat ja naisen pää, joka on maalattu mittasuhteeltaan liian pieneksi. Olet itse hyveellisyys, ylhäisen kabinetin vaha muusa. Sormissasi tunto, joka todentuu, kun salamat raapivat taivasta. Kun hengität, maalausneste muuttuu läpinäkyväksi. Olemuksessasi sama taika kuin röntgensäteissä, jotka piirtävät silmille näkymättömän ruumiin sisäpuolen esiin. Seisot päärynäpuun juurella, seurannasi pieni amuur, Mehiläisen piston haavoittamaan sormeaan nyhkiva lapsi. Tai pikkiriikkisen piston sijaan poika nyhkii sieluaan. Ja hänen kyyneliään katsellessa kaikki ymmärtävät, että hunaja on vaarallinen tauti. Että himo, joka ajaa hulluuteen, on hullua. Sinä hymyilet ja ristit saaresi, katsot kohti. Hymyilet kuin kohtalonsa hyväksyvät tai hymyyn pakotetut. Katsot meitä. Paljain jaloin nurmikolla. Samaan aikaan maallisen haluttavana. Ja sivellisyys ulottuvuuden ylimmällä hyllyllä. Kaikkien lauseidemme koskemattomissa. Pienipäinen elegantti. Käsi taskussa, jota on mahdotonta nähdä. Taskussa johon mahtuu kaikki näkyvä. Ja sitten luen, tai no, mä luen vielä, että hän on niin rinnakkainen runo, näitä, tämä on tämmöinen kahden runon sarja hänelle. Käsissään huntu ja tikari, hän seisoo mustassa huoneessa, selin ikkunaan ja laulaa, kuin antikoone, sydämellään, niin kuin oikeanmukaisuus laulaa, Huone sijaitsee lähellä vuoria, jotka muistuttavat satujen sinikukkuloita pilviin sukeltavinen linnoineen. Mutta hän tietää, että jyrkänteet todella ovat. Niin kuin jokainen, joka on asunut vuorien alla tai tyvessä. Laakson poikki kiemurtaa turkoosi nauha. Putous valveen maailmasta uneen ja takaisin maailmaan. Paikkaan, jossa kaikki käy sanasta toteen. Niin ovat onnemme kuin onnettomuutemmekin valittuja. Kaiku leijuu orakkeli huoneessa. Hän ojentaa astian puoleesi ja pyytää rakkauttasi vadille. Ajattele lemmittyäsi, kun suhteeseenne tulee ensimmäinen railo ja sanot, tästä puuttuu jotakin. Alkukäärme on näyttänyt hampaansa. Ja vaikkei ihoon jäisi jälkiä, sanat purevat sielua. Siitä lähtien puute on aina läsnä. Joka kerran kun katsot häntä, kuvassa on rikama, sydämessä rikka. On vaarallista punnita liikaa, asua vuorilla tai mustassa huoneessa. Silloin silmä muuttuu tikareksi, puhkaisee reijän linnaan, puhkoo onnen hengiltä koska et osaa, eikä hänen anneta valita, lähteäkö vaiko jäädä. Ja sitten mä luen ihan loppuun vielä yhden tästä tämmöisen erityylisen, mikä on enemmän tämmöinen lyyrisempi runo, koska niitäkin harjoitetaan paljon. On metsiä ja metsien kaltaisia. Yö hyväilee kehrää lähes näkymätöntä lankaansa. Hiuksiaan kehrää. Sinistä, joka nousee. Ja joka on jo täällä. Tyhjän polte. Joka on aina ollut osa jotain paljon suurempaa surua. Syksyn ensiaskeleet. Rahkasammal matto eteisestä syvälle huoneisiin. Salin nurkassa lammen musta peili, valoa taittamaton akryylisilmä, yön mykkä. On kaltaisia ja metsiä, kaltoin kohdeltuja asumuksia, nuolten ilmaan vangitsemia lintuja, siipiä, jotka nyljetään kesken keväisen lennon, ja niitä, jotka kasvavat toisten siipien päälle. Sulkasista punottuja seiniä, joiden takaa Aurinko näkyy vain vaivoin. Kuusten mustat latvat harjaavat taivasta, pilvien takaista piiloon. Ja aina joku eksyy, löytää oven ja astuu tuntemattomaan pihaan, jossa pallot eivät vieri, vaan peruuttavat. Talot seisovat harjallaan, tähdet sammuvat, kipinä hiuksessaan. Hän kulkee, sulkee silmänsä, kulkeutuu maailmalla kaltaistensa joukossa. Kiitos. jos yleisöllä on jotain kysyttävää vielä, niin nyt olisi mahdollisuus laukaista kysymyksiä Tiinalle. Kiitos. Kertoisitko vielä sun työskentelytavoista? No, ne on, mitä mä sanoisin, mä oon aika sellainen työholisti, mutta sitten mä onneksi, kun mun tuota, lapsi, se, mulla on yksi lapsi, hän syntyi 2018 keväällä, niin hän on pakottanut muuttamaan rytmiä, niin enää mä en kirjoita öisin enkä iltasin. Mä menen sinne työhuoneelle, hän menee työ, tonne päivähoitoon kello kahdeksan, niin sitten musta on tullut tämmöinen tavallaan niin kuin Päi, että mä oon siirtänyt rytmin, kyllä mä oon aiemminkin päivisin tehnyt hommia, mutta helposti niinku venytti niitä päiviä moneen suuntaan. M mä oon myös sen lisäksi, oon kirjoittanut itse, niin päätoimittanut lehtiä ja opettanut, tai niinku tuota, tuli, että vuoppa yhdessä Jouni Teittisen kanssa aikanaan, ja sitten noisista verkkolehteen. Joo, ja sitten sen lisäksi tuota, opiskellut kuvataiteelleksi, teen myös tätä kuvataidetta samalla, ja sitten tuota, opetan kirjoittamista, niin sitten mulla helposti vähän pyörähti ne päivät vähän turhan pitkiksi, mutta tota, tässä on tuommoinen ihana, kun puhuit näistä rajoitteista, niin mulla on tämmöinen elävä rajoite, joka on niinku parasta mitä on, mutta niinku, et sitten tota, työskentelystä yleisesti, niin mulla nämä kokoelmat kehkeytyy aika kauan, että mä kirjoitan niitä aika pitkään ja moneen kertaan, ja mulle on tärkeää se, että miltä se kuulostaa se teksti, että mä luen aika paljon niitä eri versioita niistä, ja sitten yritän sellain, tai karsin, siis sellai, että nyt vaikka olen halunnut niinku kirjoittaa sellain pidempiä runoja, niin silti, että siinä on paljon sitä karsimista myös silti. Ja proosaa nyt on tosiaan kirjoittanut kanssa, ja kirjoitan myös niin kuin nytten, mutta se mun... Varmaan, se, varmaan, jollekin, mutta kun mä en tee juon, juoni, niin kun, juoniromaaneja, vaan sillä että mun se edellinen kokoelma oli esseihtivä romaani, niin sitten tavallaan siinä, on pal- tai, että siinä muodossa on myös semmoista fragmenttiajattelua, niin tavallaan mun runoissa, niin sitten vaikka se on tavallaan niin kuin erilaista ja mass sehän on sitten massasempaa kuitenkin kuin runot, ja se ei voi olla yhtä tiheitä, että prosessa kielenkäytön tavat on erilaisia, mutta rytmi se on siinäkin tosi tärkeä, ja sitten tavallaan niinku se, että miten se kokonaisuus elittää, Niin, että sä taisit sanoakin jossain, että sä teet silleen, tota, vähän niinku sen teoksen niinku tuota, teema edellä, että se muoto sitten, en muista tarkkaa lainausta, mutta että, että se muoto sitten niin kuin hakeutuu kyllä si siihen, niin kuin, eikä sen tarvikaan olla tiettyä genreä, että se, se ei ole sulle niin tärkeää, että se lokeroituisi johonkin niin genre, genre, ei ole tärkeä, mutta sitten mä en erottele sitä muotoa ja teemaa, että kun perinteisesti on ajateltu että sisältö ja muoto on jotenkin erillisiä, niin sitten mä kyllä ajattelen, että se muoto myös niin kuin vaikuttaa tosi oleellisesti siihen, että miltä joku teos tuntuu tai että mikä se on sen sisältö, että tavallaan se ja usein just se muodottomuus voi näyttäytyä semmoisena, että sillä ei ole muotoa, mutta jos muoto toimii, niin sittenhän se on semmoinen välitön, jota ei välttämättä lukija edes huomaa. Ja se on hmm. myös graafisessa suunnittelussa, että hyvin suunniteltu graafiset objektit, niin nehän on vaan miellyttävä, että sitä ei huomaa sitä suunnittelua välttämättä. Ja kyllä toki missä. jos aina lukee romaaneita ja on romaanikirjailija, niin ei ne. ole ongelmia muodon kanssa, mutta... Niin ei, koska sitten niillä on jo valmiit saplun. Niin, se rajoite on niin selvä sitten. Sitä, joo, mutta että... Mutta voi olla sitten muita tai muunlaisia haasteita, mutta tota... Niin, mutta kyllä mulle siis... Se muoto on tärkeä, tai, tai, mutta et ajattelen, että ne metodit kuulosti... on siis sinällään taustalla melko yhteneväiset, vaikka tekisit proosaa tai jostain. Prosessit. Niin. On et, tai tavallaan, että se niinku tietynlainen sellainen että mä oon semmoinen hinkkaaja, tai että mä teen niitä aika monta kertaa ja sitten niin koko ajan kasaan. Ja sitten myös se, että mä käytän runoissakin lähdeaineistoja tai luen sitä lähdemateriaalia, välttämättä ne ei suoraan tule sinne yksittäisiin teksteihin, mutta vaikka nyt kun olen kirjoittanut tästä armosta, niin mä oon tosi paljon lukenut. Niin kun tavallaan siihen liittyviä just näitä mytohistoriallisia henkilöhahmoja tavallaan niinku, et miten sitä niinku, mi, miten eri, tai koska on halunnut että siihen tulee erilaisia jännitteitä eri suunnista. Niin niin, sen, sun, teoksista kyllä kieltämättä huomaan sen, että sä varmaankin tuota perehyt aika tavalla. Onko se nimenomaan lukemalla? Luetko sä Tota, muutenkin paljon koko ajan, vai luetko sä siksi, että sä innostut jostakin aiheesta ja sitten mennään? Kyllä mä luen aivan koko ajan, ja sitten, se, tai ja sitten mä koen, että se lukeminen, niin kuin lukeminen ja kirjoittaminen kulkee käsi käsikädessä. Musta se on outo ajatus, kuin mikä joskus nykyisin joillakin kirjailijoilla on, tai on kuullut, että se lukeminen jää vähemmällä, mutta mun mielestä se kirjoittaminen ja lukeminen kyllä kulkee sillä lailla. Että ne liittyy toisiinsa, mulla ainakin. Voi, voi. Mä, mä koen kanssa, että se jollakin tavalla, jos sä tota, jätät sen lukemisen pois, niin kyllä se sitten menee vähän semmoiseksi mm. sisäkkäisiksi kehiksi. Mm. Kyllä, niin kyllä. Mutta toki siinä sitten on, niin kuin muutkin, että tosiaan kun on kuvataiteilija, niin sitten myös ne muut taiteet on sellainen tärkeä Ja sitten Arvo Pärtin musiikki on ollut mulle tosi tärkeää. Se itse asiassa oli jo silloin sitä multaa kirjoittaessa, että siihen mulle tuli semmoinen aika tai että se jotenkin sillä vaan soi koko ajan, niin sitten, mutta... Joo, oli itsekin lisäämässä, että onhan meillä toki kaikki muukin elämä, mikä antaa taas paljon paljon on, ja, se, ja, se, ja, just, että tavallaan semmoinen monina, moninaisuus, että e, e, en tarkoittanut sitä, että pitäisi vaan lukea kirjoja, ollakseen kirjailija, pitää elää myös, ja se, olla ihmisten kanssa, ja niin kuin, tai semmoinen, mutta en, tai pitää ja pitää, mikä mä oon sanonut, mitä kenenkin pitää, mutta mä koen se itselleni hyväksi ja kirjoittamiselle niin hyväksi. Mutta, joo, mutta tämä prosesseista ehkä, ja sitten sen mä voin sanoa, että se yksi syy mennä sinne siuroon oli työhuonetilanne, että täällä Tampereella on tosi huono taiteille, että työhuonetilanne oli ainakin silloin. Ja, ja se, vieläkin. niin sitten tuota, pitkään, että jonnekin täytyy mennä, mun puolesta tekee myös niin kuin kuvataidetta ja sarjakuvataidetta, niin hän ja hänellä on nyt myös pieni kirjakauppa, mutta tota, siellä siurossa, niin sitten tuota, ää, meillä oli sillä että tarvitaan tilaa, ja sitten käytiin katsomassa erilaisia paikkoja, ja se siuro oli ihanan elävä, ja mm. sitten päädyimme sinne, enkä ole katunut. O, ja Onko se sattumalta se kirjakauppa, josta, jossa on hirveästi runoutta? Kyllä. Minä olen lukenut <laughs> joo, joo, siellä on myös visuaalista kirjallisuutta ja sarjakuvia ja filosofiaa paljon, mutta Siis sen haluan vielä sanoa, että kyllä sen siuraan liittyy myös toki se, kun kysyt näistä luonto- tai te teemoista, niin mä koen, että jos mä kirjoitan ekokriittistä runoutta, niin kyllä mun pitää elää myös sillä että, tai tavalla, että tai pitää ja pitää. Nyt mä käytän koko ajan tätä pitää, ei tarvi, mutta niin kun, että mä haluan elää sen tavalla, että meillä on palstat siellä ja tavallaan hmm. semmoinen, että se multa ei ole vain joku, josta kirjoitetaan, vai joku, jota mä elän. Tai tavallaan sillä, että se on mun siinä arjessa. Mutta näin, näin. Olikohan vielä yleisöltä? Tämä on ehkä vähän jotenkin hahmoton kysymys, Joten, ja ehkä sä jo vastasit siihen osittain, mutta sä kuitenkin tosi tuottelias kuva ja tehnyt... Niin kuin sitäkin niinku monilla eri tavoilla. Mm. Ja näin. Niin, jotenkin silleen, että miten mä sen muotoisin? Pidäksän ne erillään, nää, niinku, et vai vuotaako ne niinku, esimerkiksi aiheet ja sisällöt ja muut sellaiset siinä niinku, kuvataiteen tekemisestä runouteen ja toisinpäin, ja sä teet taustatyötä ja luet paljon, niin mm. tavallaan näksyt, niinku, että se runous ja kuvataide on ikään kuin jonkilla, jotenkin niinku, sitä sun samaa taidetta, vai onko ne jotenkin niinku eri lokeroissa, tai mä en ehkä osaa tätä niinku kauhean täsmällisesti nyt tota, kysyä. Mutta. Ei se oli ihan hyvin, hyvin muotoiltu. En näe, että ne olisi täysin eri lokeroissa, ne on tavallaan niin kuin, toki sinne, että mitä mä vien vaikka sinne näyttelyyn tai sitten vaikka just kun taidelainaamon vein teoksia eilen, niin sitten että mitä mä vien sinne, niin ne on sitten selkeästi semmoisia, mitkä ihmisetkin mieltää kuvataideteoksiksi. Mutta tavallaan ne, siinä kun mä oon keskellä sitä tekemisen prosessia, niin tavallaan jos musta tuntuu, että se sama teema, mitä mä haluan käsitellä runoissani, niin istuu niihin, tai sillä, että Mä, mulla on vaan tämä yksi pää, niin sitten mä en voi jakaa, tai tavallaan tiedättekö, että niin kun, uh, et ne kaikki on lähtöisin siitä ja näistä, näistä käsistä, niin väistämättähän niin tulee jatkumaan, vaikka mä en tarkoittaisi. Ja mä en koe sitä vaaralliseksi, vaan mun mielestä se on ihan kiinnostavaakin muiden tekijöiden kohdalla, että No vaikka Leonora Carringtonin, niin ei kukaan kysy, että miten sen maalaukset ja vaikka sen kirjallisuus, pitikse erillään, koska ne on tietyllä tapaa siitä samasta hänen niin äh, odosta maailmasta, surrealistisesta maailmastansa. Ja äh, niin kuin... Miten, miten se nyt sanoisi, siis pidän ja en pidä, eli tavallaan niinku sit sen, että miten ne vie jonnekin esille, niin en laita, paina vaikka niinku kokoelmalle sitä kuvia maalauksista, ja sano, että ne on runoja, vaan tavallaan, että siis, siis, siis sillä ei pidä ne erillään, mutta siinä itse tekemisen tasolla, niin ne on mulle semmoista vuota, tai missä mä seikkailen ja luovin. Teetkö esimerkiksi sillä lailla, että et niinku saatat saman päivän aikana sekä kirjoittaa että tehdä kuvaa vai, vai niinku? No, äh, äh, voin piirtää, mutta sitten en maalaa, koska sitten se maalaaminen on semmoinen, että kun se se ottaa sillä siis että usein pääsee pari tuntia, että menee edes sis sisälle tai sillä että pääsee niin että alkaa oikeasti tulla hyvää jälkeen, niin sitten mä pidän pidempiä tavallaan semmoisia kausia, että mä maalaan vaan. Ja sitten voin tehdä jotain yksittäisiä tekstejä, mutta semmoinen, että vaikka viimeistelisin jotain romaania samaan aikaan, kun teen jotain valtavaa maalausnäyttelyä, niin en, en samana päivänä yritä sekoittaa niitä. Sillä ei pidän erillään, mutta, että että toisaalta mä oon tehnyt esimerkiksi semmoisia teksti, teksti niin kuin teoksia myös gallerioihin, että mulla oli semmoinen pieni suuri rihmasto, mihin oli koottu just kollaasimaisesti taidesanastoa viimeisen sanan vuoden ajalta eri taidejulkaisusta ja taidelehdistä, ja ne oli lokeroitu vuosikymmenittäin, ja tavallaan sellainen, siinäkin arkeologinen menetelmä, että miten tavallaan niin sieltä, miten se sanasto itsessään, kun se on tarpeeksi paljon sitä massaa poimittu sieltä niin tuottaa jo tietyn kuvan sen tietyn vuosikymmenen arvoista ja taidekäsityksestä, eli tavallaan konkretismin niin kuin keinoin tuotettu. Niin eli tavallaan myös vien tekstiä gallerioihin, mutta tuota, niin. Musta vaan, mä ajattelen sillä, että... Uh, voi opetella erilaisia asioita. Siinä tekemiseen kuuluu se, että voi opetella, että, niin kuin, että sitten jos haluaa oikein kovasti tehdä jotain, niin sitten vaan pitää nähdä vaivaa ja opetella joku tekniikka tai käyttämään tiettyjä niin kuin laitteita tai sillä että on just vaikka niihin videoihin tuottanut ääniä itse ja mu muuta. mutta että Toki se voi, voisi mennä helpommankin kautta joskus, mutta sitten toisaalta se on myös sellainen avartavaa. semmoista asiaa, että tuota, kun sä, sä, oot siis tehnyt kuvataidetta, mutta ootko sä tehnyt kuvitusta muuten kuin omiisi? Koska sä oot tehnyt sitä. Öö, ainoastaan mainospiirrustuksia ja sarjakuva kutikutin äh, lehteen, että sitten, sitten, se välillä piirtänyt sinne, mutta en, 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 varsinaisesti. Näin. Mutta joku ehdotti mulle just viime viikonloppuna, kun mä olin Sarisfestareilla Helsingissä, että mä olin tehnyt semmoisia kortteja piirtänyt, ne, että se, voisin tehdä niistä tatuointisarjan, mutta <hysy> <hysy> ehkä se jää tulevaan. En, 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 vielä lähtenyt siihen. Ja opetella mutta niin, ehkä. ehkä se on seuraava vaihe, mutta runo vitsi. Ei <hysy> <hysy> ehkä nyt kyllä nyt lähtee vähän laukalle tämä juttu. <hysy> no, Sellainen Ähm, luin, että oli sellainen hanke tai projekti, tai jos muistan nyt oikein, niin anna elina iso -Aro oli Läänin veti tällainen toimistorunoilija, ja sä olit toimistorunoilijana. Mm. Mun se kuulostaa niin jännältä ajatukselta, tai ei jännältä, mutta siis niinku, tosi hienolta ajatukselta haluatko kertoa vähän siitä, että minkälaista olla toimistorunoilija? No Tämä oli tämmöinen taiken, taiken rahoittama kokeilu, eli tavallaan viikoksi laitettiin tavallaan jonkun yrityksen sisään taiteilijaresidenssiin. Toki mä en ollut siellä kokonaista viikkoa putkeen, vaan oli sovittu ajat, jolloin mä olen toimistolla ja mä olin sitten tällä Vinsitillä Tampereella sitten viiden päivän ajan. Ja sitten Tavallaan siihen oli sovittu, että mä voin tehdä siellä vapaasti omia töitä, mutta että tuotan myös jonkun kaunokirjallisen teoksen siitä residenssijaksosta, joka jää sinne sitten. Ja mä tein semmoisen kollaasiruna että mä keräsin sitä aineistoa niiden kahvipöytäkeskusteluista ja sitten niiden omista niin kuin materiaaleista, mitä on kirjoitettu tavallaan, että miten ne markkin tai niin kuin, miten he tiedottaa itsestänsä. Ja tavallaan yhdistelin niitä ja toin, tein semmoisen tekstin heille. Kyllä, kyllä, mutta että sitten se... Miksi mä siihen menin, niin sitten anna tosiaan kysy minua ja sitten lähtökohtaisesti minua niinku semmoinen taiteen tuotteistaminen mä vastustan sitä. Mutta koska se oli nimenomaan sitten taiken sitten tavallaan nimenomaan kokeilu, että se ei ollut tavallaan, että nyt pyritään luomaan joku tuote, jota niinku viedään suoraan johonkin. Niin sitten ajattelen, että kun mä nyt niin paljon on tätä kritisoinut, tavallaan tämän tyylisiä niinku, tai tavallaan niinku se, sitä taiteen tuotteistusta ja sitten myös semmoista niin kun, tietynlaista niin kun, se ehkä se trendi on menossa ohi, mutta paljon oli tämmöistä niinkuin että hyvinvointi myönnettiin tosi paljon rahaa ja se on tärkeää, mutta että sitten sitä taiteen itseisarvoa ei saisi unohtaa. Niin sitten uh, sitten mä ajattelin, että no, tässä niin otan tämän tietynlaisena ihmiskokeena ja kokeilen tämän viikon myös, että mitä tämä niin käytännössä on. Tai että mikä, mikä se koska sehän tarjoaa mulle myös semmoisen ikkunan, semmoisen maailmaan, mihin mulla ei ole muuten pääsyä. Ja se oli ihan kiinnostava, kyllä. Mutta siellä esimerkiksi se, mikä oli tosi... Niin kuin, antavaa sillä viikolla, niin sitten siellä oli koodareita, joiden kanssa käytiin kiinnostavia keskusteluja siitä, kun tavallaan koodaaminen on pitkälti ongelma, ongelmanratkaisua samoin kuin runo. Että eihän ole olemassa jotain lopputulosta jo, mikä olisi selville, vaan se syntyy siinä koodatessa ja tavallaan, että pitää ratkaista sitä, että mikä se, tai niin kuin se, että siinä on koko ajan semmoista, että sitä työstetään eteenpäin, niin runossa on sama, että ei ole tavallaan jotain niin kuin valmista, johon viedä se runonsa, vaan tavallaan, että sä rakennat sitä. Mutta kävimme tällaisia keskusteluja, se oli kiinnostavaa, siellä, kyllä. Vieläkö jollakulla on halukkuutta kysyä Tiinalta jotain vai, vai siirrytäänkö takaisin tuonne kahvitarjoilujen ääreen ja kiitetään Tiinaa ja Ilmaria tosi kiinnostavasta keskustelusta. Kiitos. Kiitos. Kiitos.